Tervetuloa tutustumaan Röylän ja Puudomin-seudun omakotiyhdistyksen nettisivuille. Esittelen nämä yhdistyksen hallituksen jäsenille sekä Omniassa näyttöarvioitsijoille. Röylän tuvan sivusto on tehty 2016 keväällä harjoitustyönä Omniassa ja se on tässä hieman erillinen siinä mielessä, että se on tehty WordPressillä ja siinä on tämmöinen oma hallintapaneeli, josta on helppo päästä päivittämään asioita. Sen vuoksi siihen on yhdistetty myös blogi ja sitä kautta jatkossa tullaan päivittämään näitä sivuja sillä tavalla, että kaikki tällaiset tiedotteet ja muut avataan blogissa, jolloin se tuo aktiivisuutta lisää näille sivuille ja hakukoneet tunnistaa, että nämä meidän sivut on aktiiviset. Nämä varsinaiset sivut on tehty koodaamalla. Nämä on responsiiviset PHP:tä. Jokainen tiedosto on siirretty Filetsillalla palvelimelle. Ja jos näitä katsotaan kännykällä, niin se voi olla, että näistä näkyy vain yksi sarake, tabletissa ehkä 2. Ja tässä pöytäkoneella 3 saraketta leveimmillään. Täältä löytyy linkkejä Espoon kaupungin sivuille. Nämä tulee tänne jäämään, koska kaupungin sivut ovat monta kertaa aika monen mutkan takana, niin ajattelin, että laitetaan tänne niitä, joita tarvitaan, jotka löytyy sitten helposti tätä kautta. Yhdistyksen sivuilla on ihan tämmöistä tietoa, joka tässä on toimintakertomukset tosiaan siirtyy blogiin jossain vaiheessa aika piankin. Ja sitten on tämmöistä vanhaa meidän lauluja, ikonia, jäsentietoja, palveluhakemisto, jossa voisi olla enemmän yrityksiä, että on saanut palautetta, että kun meidän alueen lukuisista yrityksistä niin oikein ei ota selvää, että missä päin ne sijaitsevat ja Facebookin kautta kysytään yrittäjien puhelinnumeroita ja muita. Tiedotesivu. Tämän mä olen aikaisemmin laittanut Röylän tuvan vuokraussivuille. Tästä näkee, että tämä ei oikein ole edes kivan näköinen. Nämä on kaikki PDF, jotka voisi täältä ladata. Ei hyvä. Iltamat. Meillä on tässä tällainen pieni videonpätkä. Varsinaisia iltamavideoita ei tänne voi laittaa, kun siellä näkyy niin paljon yleisöjä. Hallituksella on oma kirjautumissivu, mutta siellä ei nyt paljon mitään ole muuta kuin ohjeet tuonne meidän Driveen. Meillä on siellä aika paljon materiaalia ja sieltä löytyy muun muassa meidän nämä kaikki postit, jotka tulee tämän tuvan vuokrauksen kautta. Täältä Drivesta on käytössä YouTube, kalenteri on vuokrausmielessä käytössä, sähköposti ja nyt sitten myös tämä Drive. Drivessa on muun muassa tämä rekisteriseloste henkilötietolain mukaan. Meillä on jäseniä 170. Täältä löytyy myös nämä kaikki asiakirjat, josta on laskutuspohja, Word-asiakirjapohja, esityslistapohja ja sitten sääntömääräisten kokousten
esityslistapohjat. Tänne saisi kaikki tilinpäätökset ja muut tällaiset laitettua ihan sillä tavalla, että avataan ensin kansio, jossa se oma tiedosto on. Se kannattaa tietysti muuttaa PDF-muotoon. Ja sitten tämä kansio avataan ja se vaan otetaan kiinni siitä tiedostosta ja raahataan se tänne, niin se siirtyy sitten. Ja silloin meillä olisi täällä monen vuoden ajalta kaikki aineisto, eikä niitä tarvitsisi sitten muilta kysellä. Tässä nyt esimerkiksi on vuodesta 2007 saakka mä olen kerännyt tänne meidän toimintakertomukset. Röylentuvan vuokraussivusto. Tämä on muun muassa Visit Espoon linkitetty. Meillä on täällä infoa. Muun muassa tällainen video, jossa näkyy kaikki nämä meidän tilat täältä ja astiat ja muut systeemit. Ajatuksena on, että ei tarvitsisi niin kauhean monta kertaa kulkea katsomassa näitä, tutustumassa tiloihin eikä selvitellä asioita, vaan tästä näkyy nyt suurin piirtein samalla kertaa, että minkä tasoinen tämä paikka on. Siihen on tyytyväinen, että löysin Googlesta sellaisen koodinpätkän, minkä mä voin tänne lisätä, jotta tämä video ei sitten jatku. Tässä on semmoinen tapana aina YouTubesta, että sieltä tulee uutta ja uutta videota näkyville ja ne on sen henkilön omalta selaimelta yleensä, joka viimeksi on videota katsonut, ja siellä voi olla ihan mitä vaan. Se antaa tosi huonon kuvan meidän sivustosta, jos siellä sitten jotain mopomainoksia tai jotain ihan hassua tulee esille. Täältä löytyy hinnat ja sopimusehdot. Et sitten kun asiakas ryhtyy tekemään varausta, ensiksi hän katsoo kalenterista, onko vapaata. Tämä on tämmöinen Googlen ilmainen kalenteri ja tähänkin oli sitten joku, tässä kun nämä on WordPressissa ja niissä on käytetty lisäosia, niin huomasin sen, että ne lisäosat vanhenee aika helposti. Täytyy jatkossa seurata näitä sivuja ja tarkkailla. Tässäkin oli joku avainkoodi, jonka piti lisätä tänne, että sitä sai käyttää. Kun se on katsottu sieltä kalenterista, että mitä siellä on. Täytetään tämä vuokrauskysely. Sitten täältä tulee mulle sähköpostilla tällainen tieto, jonka mä sitten taas pistän talteen. Ja jos on kiinnostunut sitten ja päästään kauppoihin, niin täältä löytyy vuokrasopimus. Ja tämä on alun perin ollut joku toinen lomakepohja. Tässä ei lähetetä mukana niitä vuokrasopimuksen sopimussisältöjä. Ja sen takia mun piti laittaa ne muualle näkyviin, että ne näkyy sitten, kun toisenkin kerran menee käymään ja suunnittelee juhlia. Ne löytyy meidän sivustolta. Tämä on siitä kätevää, että jos tänne valitsee näitä ajankohtia, niin laskuri laskee sitten tämän vuokrahinnan valmiiksi. Täältä löytyy sitten tämä lause, joka niin kuin pitäisi riittää siihen, että tämä on pätevä sopimus.
Aukeeko vai ei? Pohjois-Espoon loistavat tietoliikenneyhteydet. Tässä joudutaan hiukan sahaamaan edestakaisin näiden erilaisten sivujen välillä. Meillä täällä blogissa on, tässä esimerkiksi näkyy ihan ensimmäisenä, kun mä kävin jo jossain kaupungin tiedotustilaisuudessa ja kerroin siitä sitten kevätkokouksessa. Mä tein siitä blogikirjoituksen, jonne lisäsin kaikki nämä linkit, joita ei helposti netistä löydä. Ja nyt sitten kun mä voin esitellä tätä asiaa kokouksessa, niin sitten nämä meidän jäsenet saa täältä ne linkit, josta pääsee sitten tutkia asiaa lisää. Täällä on meidän tapahtumatiedotetta, vaalipaneeli, asukasfoorumin johtopäätöksiä. Ja sitten mä tein semmoisen jutun, että mä annoin näille ehdokkaille, paikallisille ehdokkaille mahdollisuuden esitellä, miten he pystyisivät kunnallisvaaleissa tai haluaisi parantaa niin kuin meidän Pohjois-Espoon asioita. Ja tässä on esimerkiksi Hanna, niin hänellä on täällä tehty artikkeli sitten tuon hänen antamansa tekstin perusteella. Ja mulla on tässä lisäosa, jolla tehdään se hakukoneoptimointi. Mä pystyn tämän lauseen muotoilemaan. Ja tässä otsikko on tärkeä, että siinä otsikossa on avainsana esillä. Se avainsana on hänen nimensä. Tekstiä pitää olla tietty määrä, siellä pitää olla linkkejä, kuvia pitäisi olla. Ihan kaikki mitataan ja sitten se antaa näitä vihreitä palleroita, kun hakukoneoptimointi on onnistunut. Ja meillä näkyy sitten täältä, että tämä oli jaettu Pohjois-Espoon asukasfoorumin Facebook-sivuille nämä kaikki ehdokkaiden esittelyt. Että tässä on aikamoinen piikki vaalipäivänä, kun ihmiset on käynyt tutustumassa näihin meidän sivuihin. Ja muutenkin tässä on tämmöinen kasvava liikenne ollut. Tämä on yksi lisäosa, jonka mä oon tänne pystynyt laittamaan tänne näille sivuille. Sitten kun mä olin tehnyt tämän optimoinnin, niin mä kävin sen sitten laittamassa tänne Facebook-sivuille. Että meillä oli tässä vuodenvaihteessa vielä noin 100 jäsentä ja ennen vaaleja lähemmäs 400. Ja täältä sitten pääsi meidän sivuille, jolla nyt sitten taas toivon, että on sellainen vaikutus, että Röyläntupakin näkyy paremmin, kun sivulla on liikennettä ja tunnetaan ja tiedetään, että semmoiset sivut ylipäätään on olemassa. Tässä oli sitten, kun katsoin kuukauden päästä vaaleista, niin esimerkiksi googlasin Hannan nimellä, niin täällä on tämä meidän sivu toisena hakutuloksista hänen nimellään. Ja 12 ehdokasta, kun esitteli itsensä, niin 10 oli just tällä tavalla, että oli ensimmäisellä sivulla tai ihan jopa ensimmäisenä nimenomaan tämä meidän blogisivu. Mutta tosiaan tämän WordPressin kanssa saa olla tarkkaa, ettei siellä vanhene nämä lisäosat. Että semmoinen kokemus mulle nyt tästä ihan heti tuli. Mä toivon, että
tämä kaiken näköinen liikenne blogin kautta lisäisi näiden meidän nettisivujen näkyvyyttä ja sitä kautta saataisiin tätä Röylän-tupaa paremmin myytyä ja markkinoitua. Tämän päivän myyntityö, niin se on paljon sitä, että ollaan somessa näkyvillä. Ja kotisivujen pitää olla ajan tasalla. Eipä tässä tällä kertaa muuta. Kiitoksia.